Sehän on kello vaille 8 aamulla ja nyt alkoi takaa lämmitys heti kärkeen. Ja siellä on 20, paljonkohan siellä on ollut, yli 20 astetta on pakkasta. Eilen illalla oli vielä semmonen 13 astetta, että se on tuossa yön aikana nousu. Mä eilen jo takkoa lämmittelin, että ihan hyvin on lämmin, mutta saako sitä nyt lämmitellä, että saa kunnolla lämpöä tänne. Sitten tuolla niin ilmalämpöpumppu lepittää sen lämmön sitten ympärissä. En tiedä monesko kerta nyt on eilisessä videossa, missä tuossa kysytti, että mitä tässä lattiassa on. Minä kuulin näin ekään kerran, että minä luulin, että tässä on roski. Joku tietäjähän se joskus sanoo siltä, kun se näkyy tämä lattia, että homma, että niin, pitää nyt vielä kerran sanoa, mitä tämä on. Siinä on tuossa laatassa tuommoinen kuvi. Se on jostain 80-luvulta peräisin. Enkä ruppe vaatamaan kyllä niitä. Mulla on ihan sama, mikä sinne on vittu. Mutta. Ei tässä. Laittaa tuossa kahvit tulemaan ja jatkella lämmityshomma.